Moro moro, mitäs justiin sulle kuuluu? Mä oon tässä kotona, mä oon juonut ihan hemmätisti tänään kahvia. Kofeini, överit voisi sanoa. Pari patteria kahvia. Mitä justiin sulle kuuluu? Kuka katsoo tätä hiton videota? Hei haloo, onko hyvä meno? Huomaa, että kofeini tekee vaikutusta. Kofeini tekee jokaisen oikein hyvää. Mitä muuta sun iltaan kuuluu tai päivää? Miten on mennyt päivää? Onko kaikki kunnossa? Onko kaikki reilassa? Mä kävin ajelemassa tänään mun Toyotalla ja on hyvä auto kuulee. On tosi hyvä auto. Mitä sulle muuten? Pitää ottaa kokeilla vähän erilaisia videoita ja erilaisia noita... Kili, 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 tiktakti, esiintymistyylejä. Tässä on mun autoavaimet. Ja itto, mitkä hanskat mulla on, kato. No oikein, kun on rähinä hanskat. Mulla on tämmöset, kuule... Mikä tämä nyt on? Joku, sanokapa nyt tämmönen treenihuppari, vaikka mä reenän. Tuo on oikein hyvä. Pitää ottaa vähän mehua, lisää sokeria vereen. Onpa hyvää mehua. Totta kai, kun mä oon itse tehnyt se. Ai että. Siinä on mun megafoni. On muuten myynnissä, jos tarvii. En mä sitä edes myy. Kato tässä Australian rajalla. Kauheita narkkareita. Hitto, koko ajan kantamassa jotain laitonta eri paikkoihin. Koittakaa tyskut, se ei kannata. Vähän niin kuin Heijussa sanottiin, että rehentyä ei kannata, mutta ei tuo ainakaan kannata. Se on aivan varma. Ei mitään. Tämmöisellä videolla eteenpäin. Eteenpäin sanon mun lumessa. Moro. Ei se huono keikka ollut. Kävin mutkan naapuripitäjässä takaisin kaustalla ja taas naapuripitäjässä mä sain nämä. Ei ollut huono keikka. Perhonen, tämähän tuli tarpeeseen, perhonen. Nuulirahalla mä saan tuo 2 mikrofonia tähän GoPro-kameraan, mitä mun piti alun perinkin hommata. Ai että, tulee Roden mikrofonit 2 kertaa. Tähän GoPro mediamoduulin, eikä mediamoduulin ympärille. Ja mulla on tässä jo tämmönen johto, missä on 2 tuommoista päätä ja toisaa tämmönen. Saa liitettyä 2 mikrofonia tähän. Ja sitten pitää vielä hommata semmoinen erikoinen tuommoinen teline tähän, että missä on niinku 2 magneettia, niin siihen saa liitettyä nippusedillä kuule varavirta lähtee, niin voi kuvata paljon pitempää, kun GoPro-kamera koko ajan laturisaa. Ja sama, katsokko nämä mikrofonit, ottaa virtansa kamera-akusta. Ja se, tämä GoPro-akku ei ole tämmönen. Hei, come on, tämmönen. Ei ole iso. Niin pitää ruveta kehittämään tai värkkäämään semmoista koteilua ja tuommoista hommata koteilua, minkä saa varavirta lähtee nippusiteillä kiinni. Nippusiteillä saa vaikka mitä. Niin se kuulee kato kiinni tuohon varavirta lähtee tähän koteiloon. Tai tähän tekee vaikka tähän näin. Kun se on näin pitkä. Tähän runkoon tekee tuommoisen pitikkeen vaikka tuommoisen telineen, mihinkä saa varavirta lähteen kiinni ja sitten vaan piuhat tuosta
mediamoduulin tuota tuommoiseen U, mikä tuo nyt on, USB se on, niin, niin tuolta siihen, niin siitä kautta saa virtaa varavirtalähteestä tuo nuin. Niin voi kuvata paljon pitempiä videoita, vaikka on kaksi mikrofonia kiinni. Kätevä, eikö kai, että nyt kyllä kannatti lähteä vielä pikku keikalle. Tiesin 50 euroa. Ai että. Ei perkele. Ei. Kyllä kannatti. Voi. Lisää tämmöisiä keikkoja, niin ai että. Ensi viikolla muuten sitten koulutuskokeilu 40 elektroniikka-asentajan kouluun. Ja viikon mä oon siellä ja saa nähdä, että jos kaikki menee hyvin ja mun koulutuskokeilu menee hyvin, mä pääsen kouluun. Ja ai että, vois kuule nastaa. Mutta tämä oli tämmönen video. Katsotaan. Moro!